Tietoinen suhde alkaa keskustelusta. Moni ajattelee, että hyvä suhde syntyy oikeasta ihmisestä. Todellisuudessa se syntyy oikeista keskusteluista. Useimmat suhteet eivät kaadu siihen, että rakkaus loppuu. Ne kaatuvat siihen, että asioista ei koskaan puhuttu ajoissa. Se, mistä ei puhuta, alkaa ohjata suhdetta aina. Hiljaisuus ei ole neutraalia. Se luo odotuksia, oletuksia ja rooleja, usein ilman, että kumpikaan edes huomaa sitä. Yhteensopivuus ei tarkoita samanlaisuutta. Se tarkoittaa sitä, että erilaisuus ei uhkaa yhteyttä. Alussa samanlaisuus tuntuu turvalliselta, mutta vasta erot kertovat, onko suhde oikeasti kestävä. Miten te puhutte rahasta, rajoista, läheisyydestä, arjesta, silloin kuin ette ole samaa mieltä? Tietoinen deittailu ei ole kuulustelua. Se ei ole listoja eikä vaatimuksia. Se on tunnustelua ja ajatusten vaihtoa ilman kiirettä. Tietoinen deittailu ei hidasta. Se säästää aikaa. Se säästää tunne-energiaa ja myöhempiä pettymyksiä. Moni kiirehtii sitoutumiseen, koska pelkää menettämistä. Mutta sitoutuminen ilman keskustelua ei ole turvaa, vaan riski. Suhde ei ala sormuksesta, vaan kysymyksistä. Monet käyttää enemmän aikaa kihlasormuksen valintaan kuin siihen, että puhuisivat arvoista, tarpeista ja tulevaisuuden toiveista. Toinen ei ole vastuussa sinun tarpeidesi tunnistamisesta. Jos et kuuntele itseäsi, joku joutuu maksamaan siitä myöhemmin. Usein se on kumppani, joskus lapset, usein molemmat. Rajat eivät riko suhdetta, ne tekevät siitä vahvemman. Rajat eivät ole muuri, ne ovat silta, joka näyttää, kuka todella on ja mihin asti yhteys kantaa. Vetovoima ei synny siitä, että toinen täyttää sinut. Se syntyy siitä, että kaksi kokonaista ihmistä uskaltavat olla rehellisiä. Myös silloin, kun totuus on epämukava ja silloin, kun vastaus ei ole varma. Kaikki konfliktit eivät ole ongelmia, mutta vältellyt keskustelut muuttuvat aina ongelmiksi. Ja mitä aiemmin uskallatte puhua siitä, mikä on oikeasti tärkeää, sitä vähemmän joudutte myöhemmin korjaamaan. Jos nämä ajatukset herättivät sinussa vastustusta, ärtymystä tai helpotusta, se ei ole sattumaa. Usein juuri ne aiheet, joita vältämme, ovat ne, jotka määrittävät koko suhteen suunnan. Tiedät jo yhden asian. Asioista puhuminen kannattaa aina. Ei siksi, että suhde olisi täydellinen, vaan siksi, että se voi aidosti olla kestävä. Seuraa tunteitasi, sano se ääneen ja anna yhteyden kasvaa. Ja muista, suhde ei ala sormuksesta, se alkaa keskustelusta.